No niin, ja tervetuloa totutusti tänne Kurikkahan ja torille ja edelleen kirkko siinä samassa paikassa. Ja tori jäätelökioskikin on jo auennut, eli nyt voidaan saada jopa jäätelöt ottaa siitä, kun pois lähdetään. Kukkakauppias on tullut ja sieltä saatiin taas tuoreet tomaatit ja kurkut. Koko viikoksi voitaisiin näin sanoa. Tuli lähti siitä taas muutama kukkakin. Ja meillähän on ruoka valmiina. Se on se kanaa kasheville ja patka pau possun jauhelihasta. Ja ei mitään muuta kuin toivotan joka puolelle hyvää alkanutta perjantaita tai jatkoa sille.